tuo mitään. Mitä? Läpi vaan. Minuutti aika. Ja sä käyt juokset. Kysy nyt sitä juipelta, mitä maksaa poltella. Ettei se jää sitten kysymättä, kun me poltellaan. Yeah, we will take the insurance. Of course. Saadaan vissiin vetää. Pakki ykköstä. Ja se lähtee sitten muuten. Okay, can we smoke in the car? No. Of course, yeah, yes. Jaa, ei, jaa. Äijä luuli, että pelleillä. Sano, että sä oot juonin kylästä ja vedät aina. Sano, että oot juonin. Mikä? Yes, oo. Oh, yeah. No, hyvä. Anna pölkyn juosta. Onko se käpykorolla tää nurkalla? Onko se meidän rokkipossu siinä? Ompeli. Veti vapparisetin. Vittu on hyvän näköinen, katso keula, katso ottaa hymen ilmaa tuossa. Pakki ykkönen. Ota vielä kylmän koneen rajoitin kerran. Oho. Joo. Mihin me mennään? Mersukauppaa. Oliko joku peli siellä? Oli. Hyvä peli. Se on jo vuosta. Hyvän näköinen auto. Fort kans tuo. Oh. On peli ja se sais kans avaimet emuniin tonne kilven taakse. Sillä on varmaan varaa vaan tosiaan siellä. Onko se yhtä äänestä, onko se iso lohko vai pikku? Kyllä tuo on 1/4. Kuuntele mikä naputus. Niin on totta. Joo. Kutonen. Meinaaks ottaa? Otaks sä? Ota. Puhelin lentää tosta, jos meinaa poikkeen. Ota, ota kun... Ottaako se viipa? Katso vähän kattoo, että mikä homma, mikä homma. No milläs kielellä me silloin kommunikoidaan, jos ei kukaan puhu mitään? Marssitaan, kai nyt saadaan autoja kattelua. Ollaan vähän lähdetty, moro. Hello, hello. On siinä. Hey, my friend, listen. No, what? Tell me, no, stop moving. Okei, okay, yes, yes, yes. No. Joo, ja varovasti vähän kuvatakin, vaikka ei saanut kuvatakaan, mutta on peli. Eero sanoi, että se on tosi kaunis. Mulla on hämää tuo latka jotenkin, mä en tiedä miksei se on rumaan sinne. Onko mites toi peili? Se on aistikas ja väkevä. Se on aerodynaaminen, kun ajetaan yli 20, niin taittuu valmiiksi sitä. Se on tsekkaus tuo. Tää on nimellä DRS. Op, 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 älä liikaa hiplaa sitä. Mä en tiedä, mitä tuo tarkoittaa. Mistä? Kyllä. Klimaksi. Se on ajettu lujaa, kun sitä lakkakin hilseilyn noin pahasti. Ei se muuten lähtisi. Onko niinku tästä tarttunut niinku lakkavika tähän karismahan? Se on niinku hypännyt. S-Mersusta Mitsubishi Karismahan lakkavika. En oo ennen nähnyt. En näkään, mutta... Onko nähnyt ennen? Hei, mitäs teillä on tämä peili sitten, mikä on vielä aerodynamisempi tämä peili? Tää ei oo enää kato, kun se ei ota yhtään ilmanvastusta tuokaan. Se on lähelle johonkin. Mikä tää lakkavika homma täällä? Se on lämpöisempi aurinko täällä. Oo, paistelua paremmin. Mm. Joo. Tuolla on tuo 120, mitä me ei pitää. Suoraan rivi. Otetaan tuo, oli niin hyvä pakki, kuulitko? Oli niin hyvä pakki, otetaan se. Äkkinä ne ottaa sen. Siinä on ilmanottoa vähän parannettu tuosta, kun... Joo, toisella puolella on vielä lätkä. Teemekistä saadaan joku puolalainen tulkki tänne. Ja tästä löydetään. Joo, kikkarapää sieltä. Mä ottaisin tämän. On peli, on muuten peli. Joo, hyvä. Niin. Vaikka kuinka hyvä ja ovikin vähän auki jo. Ka. Se... No. Nyt jätkät on pe... Nyt jätkät muuten löytyy. Siä on... Urakkanuppi ja laverit. Urakkanuppi täs VGS! Mikä tää niinku... Alo, tossa askavakerrosta. Keltainen valo. Se on homma OK-valo varmaan. Lähtövalo. Se on lähtövalo. Siis se, että jos tää saadaan käyntiin, niin varmasti tää kotiin. Se on totta, joo. Meille. Eli totta. Ei myynyt meille S-Mersua syystä. Sano. Mm. Perupuhe sanoi, että on vähän probleemaa.
Jaha, varaavaankin on jo viety tuosta. Joku on kattonut sinne. Kuulu sen, että sen alla on varaavaan, kun nyt pääsen irti meidän. Vedä, vedä. Mistä vedä? Vedä mistä vain. Vedä niin kuin ensin ylös. Sitten vedä. Vedä. Tällä pääsee kotiin. Ihan sata varma. Ihan uusi. Ihan uusi. Ja siinä ei tarvitse muuta tietää, että öljytikku, jos vilkas on, niin homma ok. Ja tuokin on uusi. Mm. Nyt pääsee öljytikkuun ylähän sitä. Ja jos on ylämerkis, niin enempää tätä kattoa. Maks. Jes, jes. Homma jes. Väri oli tumma. Vastikkeet oli siis halua. Vastikkeet oli. Ja käy ehkä paksu. Tuo puuhomma. Tätä voidaan tarvita vielä matkalla. Ei heitetä Palaan pois, kun... Kenkä kiinni. Joo. On kiinni. On kiinni. Joo, sillä oli se boosteri muuten. Siinä käppä nappas boosteri sieltä. Ei oo ihme, että sillä oli se boosteri siinä koko ajan hollilla. Tätä ei saa sammuttaa, kun tän käyntihin saa, mutta eihän tätä sammuteta muutenkaan. Minkämoinen tuo on tuo? Tuo, tuo. Mitä vaihtet? Viis vaihtainen aski. Hyvä, ettei neljä. Tota, pinta-asennus tai riippumallin asennus tuo. You have don't film people. Jee, yeah, joo. Yeah. Mitä? Se sanoo, että don't film people. Eli ei saa filmata niinku ihmisiä. Ei tokikaan. Ota hei. Ei toimi. Ei tarvitsekaan. Koetis mä. Oliko se napilta? Voi mitä? Niin mitä? Check. Mitä öljyn painet? No. Nousi kolmoseen. Nousi koko... Hetken, mutta. Joo. Heti kolmosen otti. Se on siinä. Peli on on. Enempää tätettiin. Häh? Mitä leimaa? Siis todella ei jännitä, kun tää, jos tämä ostetaan, niin sitten ei jännitä, mutta jos joku muuro ostetaan, niin sitten jännittää. Tällä jumalauta tällä pääsee. Tällä pääsee varmasti, siinä on takuu. Täältä näkyy suoraan maahan, saa katsoa. Mistä näkyy maahan? Tuolta. Siellä on valotunneli. Mikä kävi? Ei se vaivaa. Mitä tapahtuu? Ei siinä mitään ole. Ei käynyt... Se meinaa jäädä tähän jo. Joo, vähän käydä röskötellä. Joo. Kormoraanit. Joo. Jes, jes. Mutta. Ei tänne nyt uutta autoa tultukaan ostamaan. Se ei auki. Tää on niinku... mattavalkoinen väriltänsä. Tää on se harvinaisempi mattavalkoinen. Mitä juttu, onko tää meidän auto? Ei, mä vaan jännittää ihan vitusti. Miksi? Ei voi olla. Siis todella ei jännitä, kun tää, jos tämä ostaa. No display sanoo äijä vain, kun sä kysyt, että millä täältä pääsee, millä täältä, mikä auto kannattaa ostaa, millä pääsee Suomeen. Levitteli käsiänsä ukko saatana ja sanoi, että no displays. Tarkoittaa, että ei kyllä täältä paikasta missään sellaista autoa löydy, mutta... Mutta, hetkinen, mikä silmäni tarttui. Anna kunnon Swifti siitä, kuule. Tos pitkäperäinen Skoda. Näistä on kokemusta. Näin niinku ihan heti ajamalla lopu ainakaan. Että. Hei, not this place. Mietipä sitä. Autoliike numero 2. E30 tallis. Mikä se on tallis? E30. Me ollaan oikeassa paikassa. Joo. Me ollaan, katoppa Tero. Joo. Mitä me tiedettiin, tänne oikeahan paikkaan on tullut, siellä joku turbo E30 tallis, niin väärä liike. Tää on se otomoto meidän mestä. Okei. Kaikki on hyvää. Joo, tää on ihan eri pelejä nämä. Tää on hyvä yksilö kaksilä renkailla täältä. No. Aha, se koskuu. Wow. Tästä on joku viljelänyt tänne kolempellista tonne sisälle. Oliko se pesukatti? Oli joo. Täällä on paljon kuumempi aurinko kuin Suomessa, kun se polttaa ton taas... Joo.
Mutta ei oo kylkiä polttanut. Ei oo, joo, ei oo, ei se kylkiin nousu. Hei! Tässä on matkailu mustalla vedetty Avensis. Nimenomaan pitkällä Avensis, sanottuna näin. Vai onko matkailu musta? Oh. Siis matkailu mustalla vedetty Avensis taas ja tuota... Täällä on speksaus käynyt. Jaa, onko speksaus käynyt, joo. Onko siinä? 1.8. Mikä tää on? Joo, roveri, joo. Mitä hintalappu? Kuskilla nahkapenkki. Joo, kuljettajalla nahkapenkki ja muut saa istua sitten lyyssissä. Jossa Berlingosta saisi akselin myytyä Suomessa. Jos... Niin sais, joo. Miks? No ne on... Lenahtaa taka akseli. Tyyppivika, se on tyyppivika, niin. Jos tässä on vielä hyvä akselisto, niin saa myyt. Ei oikein lujaa kamperia takapäässä. Aha, sitten tietää, joo, niin on. Selvä. Vähän on kamperia. Jaa, se on jo vähän mennyt. Onko se vähän mennyt silloin? Joo, on se, joo, on se mennyt vähän mennyt. Se neulalaakeri tota, tuolla taka-akselissa, mikä joustaa näin. Joust. Tästä on ikkuna vissiin rikki, koska... Joo. Pakoputki. Ja pakoputki on sisällä. Tässä on päässä vedetty pakoputki sisäkautta. Se tuo lämpöä. Onhan se kilipuriski jo. On se kilipuriski jo. Se oli matkailu musta Avensis siinä. Ilmat tonnilla. Tsekkaa kyyntiteksti. Tai tuo. Morjesta. Mikäs 4.6 tuu? Hetkinen, onko tossa muumi? P3. Vai P4, kun tämä on sitten? Muumikeula. Passatti. Joo. Siinä olisi muumikeula. Muumi, ootko vielä siellä? En tiedä, mitä siitä voisi sanoa muuta kuin, että on kyllä perseestä. Oi, oi, oi. Tää on ollut kaikissa nopein kylillä, koska tässä on niin tämä etupää mennyt tällaiseksi. Kato, kaikki on vain ollut tien tukkona, niin se painaa ton keulan tollaseksi. Kyllä sä lyhyt jo tuo keula muutenkin, niin se on lyhentynyt vielä entisestään. 150 kilometriä ajettu jo riisseli. Eikö 150 heppaa? KM on niinku... Joo, näin, no niin. Tässä on... Tässä olisi ollut kans koorakin vanha koppaani. Vettä rupia tulee, otahan joku nopeesti. Tää on Facebook. Otahan joku nopeesti, kun vettäkin tullaan. Tuo houkuttaas tuo muumi. Muumikeulainen houkuttelis vähän tossa. Tuo vähän kattoo mua silmiin tuo muumikeula. Se kattoo itseasiassa kaikkia samaan aikaan, taaksekin päin. No mä mietin, että tässä olis muumi, ootsä vielä siellä, keulainen passatti. Tupakkimuovit. Siellä lisää palloutuspyöriä. On tuon HRV, ei tämä. Ainakin kato Koupe. Mikä Koupe, joo. 4.9 ja Koupe. Mikä? Miksi ei tuo pistänytkään silmähän tuolta? Häh? Tässä se on peli. Mikä on jenkki? Onko nuo Alessiot? Vanne Spek. Se on vetävä tuolla. Mikä se seuraava sarja oli sitten? Katsopa tuossa. Mikä kappi? Mitä tuo tarkoittaa tuo? Se on varattu. No, totta kai se. Täällä on varmaan oma mikrosarja. Se on muuten hei. Ei ole leimattu. Ei ole 24. Niin se on just leimattu. On saanut, ei ole myytyä marja-autoksi, kun on suurin mies huomenna. Röissillä sit lenti päästä. Oli niin kova tuo mikro. Se on jompikumpi noista Femaresta taas tuo Corolla. Niin se on. Noin. Onko se tämä? Onko se tämä näin sitten, meidän peli tämä näin tässä? Airbagit on lauennut joskus. Pelli pystyy. Joo. Koenna ilman putseri. Oikein hyvä. Missä pojena? Tässä on joku juttu. Näitä oli siinä edellisessä autoskin. Näillä... Niillä ei nippusiteitä on, niin ne vetää kengän nauhoilla. Apan klemmari, pisteet siitä. Ilmattu on monta kertaa. Onko vettä ylävesiteet, kun on tyhjä vetästä? Tälläkin. Tää on ollut kylillä niin äkänen peli, että on loppunut tila kesken monta kertaa. On. Tää on nyt vaihtoehto. Ei olisi äkkinen uskonut, mutta kai se sitten on. Niin pitääkö tän pelin alkaa? Onkohan se yhtä tyhjä ja ilmattu kans muutaman kerran. Muutaman kerran paistettu peli. Tää näistä luotettavin olisi tämä Corolla, josta se oli. Niin millä afeella tämä oli tämä Corolla? 7 afe.
siinä olisi luotto kaikista suuri. Sillä saatanolla pääsee muuten kotiin. Enillä vain pääsee. Siinä on kanssa ilmanottoa parannettu. Mikä imusarja! Harvoin on nähnyt pellistä imusarjaa tommosta. Onko se Tero nähnyt? Nyt on tota niin... Miten se tulee nopea? Nyt täytyy sanoa, että... Tiedä, 1.4 tuo. Joo. Tää on 8 bensynä. Joo. Niin. Joo. Mut kyllä sitten, ettei tonne niin sumenta mahdu, katso kuinka pieni tuo. Niin, joo. Ja tuo pelli-imusarja on kyllä aistikas ja väkevä. Se on aistikas ja väkevä. 4 Efe. Efe? El Hefe. Kumahti hyvin. On se Finlandia kattoluukku siinä. Ennemminhän näistä ei tiedä, kuinka ne avain. Joo. Oliko läpi asti reikä? Oli vissi. Kyllä taas on menty laput silmillä, kun tämän ohitte on kävelty. Millä me ollaan päästy? Mä kysyn vain. Tämä se on se meidän peli. On pikkusen laput silmillä kävelty taas. Häh? Kun tällainen herkku tässä paistatteloo. Keskellä mikraa kattottiin tuossa ja tämä ja oli Pemaria ja Toyotaa, mutta tässä välissä oli tällainen. Se ei vaan näkynyt siitä niin eduksessa. Onko se värillinen lamppu vielä kuitenkin? Oh. Oh. Ei sitten tarvitse mitään, homma ok. Ja siellä oli 3 renkaa, 8 varapyörää takaluukussa. 8 varapyörää? Ne kun jättää pois, niin vielä tinkasta. Mm. Joo. Joo. Onko... Laakeri on vähän väliin. Se kuuluu tässä mallissa olla. Hyvä yksillä, kaksilla renkaalla. Se on muuten oikeasti jonkun verran väliä tämä. Täällä on kans. Onko? No, tunnu tänne kyllä heille. Oita vähän. Voinko mä pukata tosta? Voin mä vähän vauhtia. Täällä kans. Joo, mutta eikö tässä ole kiristettävä? Joo. No niin, mä ajattelinkin, että saadaan sitä nyt vähän kirrottua. Tää on kiristettävä. Se rullaa kevyemmin, kun se on väliä. Niin se rullaa, joo. Ja jos vaan rasva on hyvää, niin homma ok. En huolehtisi siitä. Eetu hakoo tänne kauppia nyt. Mitä? Sanoit, että jos menette kylille, niin huikakkaa vaan tuossa portilla, että lähdettiin punaisella Felicialla. Okei. Okay. Ensin pelli pystyy. Efi? Felicia. Avit, no joo, joo. Joo. Oh. Mä en tiedä, mutta tunneeko sen saman luotettavuuden, mikä huokuu sieltä? Tunne. Joo, ei se huokuu. Tilas. Mikä? Mitä? Matkalaukku. Mun katto. Matkalaukku. Oi vitsi. Mäkin tarvitsen tätä koittaa. Sä sanoit, että voi kerätä tästä pihasta ympyrää. Joo, joo. Papelli kiinni. Pellinen. Mä en tiedä, miksi nuo sopii Terolle niin hyvin nää punaiset skoodat. Miksi nuo punaiset skoodat sopii Terolle niin hyvin? Se ei itse tiedä sitä, miten hyvin ne sopii, ne passaa. Kyllä. Tuleeko se tuolta nyt? Joo. Koita heti ottaa. Ottaa selvä ja sitten tuo ottamaan, joo. Koita se ei uskalla se ei uskalla olla ottamatta sitä. Elikkä nyt mentiin huoltoasemalle, juotin kahvit. Joo, juotin kahvit, tullaan pois ja... Omin avuin. Se on siinä. Juotossa. Varsomassa. Autoliikkeessä ollaan, koska mä oon tossa justiin skoore. Ei se auen. Käytiin tämmöisiä tämmöisiä. Vakuutta. Nää skoore on paljon hienommista. No, tää ei meidän näköinenkin. Niin mitä? Miksi me saada lähteä maasta? Jos mä katsastamaan se. Näyttää se tuo siltä, että onko... No ei se näyttänyt. Mä äsken vähän speksasin kynnyksiä siitä jo, ettei se kyllä meekään läpi mistään leimoista. Ei edes täällä varmaan. Tässä on leima. Mä jo luulin, että me saadaan tuo. Niin. Miksi ei mennyt sitä?
Mitä maksaa, jos tuolla ottaa pakki ykkösen? Hei, käs huikkaas. Oi vitsi, Felicia Rivihia. Se on leima kylmänä vissiin, olipa yllättävää. Nää murostuu muuten nää samasta paikasta nämä. Siinä oli vähän rösti ottanut tuohon, mutta ei se nyt tuossa kai. Mikseiköhän on leimattu sitten tuota? Mikseiköhän on leimattu? Hello? Hello, how about Mikra? Mikra. Niin. No. No, why? Because there is a big information with a reservation in it, and please take that camera. Ah, no, yes. Silloin kun on tuo P-miinus, niin me ei saada kulma poistua maasta. P-miinuksella ei saada poistua. Nyt on jännä paikka. Tässä oli toinen Felicia. Kans. Onko P-miinus? Voi, miksi näissä on P-miinus, vaikka nämä olis P-plussia Suomessa? Tässä olisi ollut nämä levikekaaret ja kaikki tässä pelissä. Tupakkimuovit. Vähän siistimmän näköinen sisältö. Ja siinä on jatkettu tuota bitumilla tuota kaarta. Okei, homma ok. Siinä oli jatkettu bitumilla toisen puolen kaarta. Niin on tääkin jatkettu. Tää on joku juttu Puolassa. Levikaarta jatketaan bitumilla tuosta vähän, tai oliko jotenkin massaa. Toisella puolella oli bitumia, tällä puolella varmaan sikamassaa. Ja apparin puolella vain tupakkimuovit. Iso miinus. Eetu soittaa suurlähetystä ja kysyy lupaa, että saadaanko poistua maasta tuolla. Mitä? Ei. Tsekkaa. Ei, Tero, oh, ei. The BMW. Ei pysty. Okei. Okay. Tää on kummi. Vähän vaan. No, ei tuu nyt vajaa. On vähän äijänä. Myyt tämän mulle, Tero. Millä myyt tämän mulle? Että tällä mennään. Maakaasulla kulkee. Niin, sitä mä vähän pelkäsin. Niin kulkee, joo. Plyyssikoelauta. Plyyssi, joo niin. Harvinainen plyyssikoelauta joutus. Okei, okay, kuskin penkillä on käsinoja. Iso plussa siitä. Okei. Okay. Mitä suurlähetystössä sanotaan meille? Saadaanko me poistua maasta? Sähän soitat sinne, eikö? The Renault Megane. Megane? Siis tuo... Okay, so when can we get it? Ah! Niillä on auto meille. Siis suurlähetystöllä on auto meille. On se mennyt malliin. Okei. Okay. Jos ei Felis siellä pääse, niin suurlähetystöllä sitten okay. Auto meille. Joo, hyvä. Okay. Siinä on Hervoletti. Hervoletti, joo. No. On todella paska sillä käsillä. Niin se sanoi, että sillä voisi olla huomenna joku Renault Megane, mutta mä ajattelin, perkele, tarvitaan kyllä tänään. Että... Sä ajattelit tosta tänään. Mutta on, sä tiedät minkämoisia nämä on. Mä tiedän. 24 vapari. 24 vapari ja tämä vie kotio asti. Mutta ei penkillä. No se on pitää... Millä penkillä? Millä penkillä? Kattokorotuksella. Tää kattokorotuksen etutiivistys oli... Malli ja homma ok tämä. Onko se oikein kuulen niin silikonvelliä siihen vedetty? Oh, joo. Siinä olisi vaunukin sen perä. Millä on uskallettu tosi lähelle peruuttaa tämän pakoputken kanssa? Näetkö tuon vaunun sen perä? Siinä olisi vaunu, joo. Siis täältä paljastuu koko ajan uusia hyviä, mutta tota niin se on aina jotakin. Tuo takarivis, katso miten jäi välki piiloon. Ralliauto! Joo. Voi kun tää on surullisen näköinen vähän tämä täällä. Tää on mainosve. Joo, eikö tää on varmaan vuokra-auto tuo. Ei oo helppo ostaa autoa oikeesti Puolasta, ei oo. Samalla ketjun on liikkeitä käyty. Ja tämä liikkeethän tunnetusti meitä on kielletty kyllä tulemasta tänne. Niin, kiellettiin joo. Oliko se suuri lähetystö, minkä sä soittelit ennen, niin se kielti meitä joo. Joo, Arturille sinne. Niin, Arturille niin. Se onko tuo meidän niinku parahin vaihtoehto? Mikä se oli? Rellu? Tuo Renault tuolla. Renault. Joo. Se palvelis meitä vissiin hyvin. Käsepä... Oi jumalauta. Ei. Ja tuo herkku jää tuohon. Mikra on varattu jo mikrakuppiin tänne Puolahan. Ja... Ei kai se auta. Tuo pitää ainakin riviin. Se ei voi ottaa sitä taas katsoa. Sehän sanoi se myyjä, että se menee kyllä läpi. Pitäis mennä. Mm. Joo, käydään näyttää huomenna, eikö? Käydään näyttää. Ei varmaan maksa paljon sekä. Ei. Ja nopea homma. Mikä on halvimmisen leima?
käys kysymässä siltä tuo koneella silloin se hinnasta siellä. Halvin, niin on leimaa. Jos ei tuosta löydy, niin tuo hieno on tuosta. Ja pääset pekkaukseen. Vajan täältä katsoutuu. Ja aja sitten, joo. Minkä Tiukanen teki siinä? Mikä kätö? Home. Tää olis kyllä vittu tämä. Tämä olis mennyt. Sulle sopii hyvin. Joo. Roveria kattoon sitten. Niin mennään jo. Onks se ennemmin ajellut tuolla roverilla? Ei ne vaan. Tässä on niinku kaikki ok vaan. Joo, no. Tässä on pitkä leima. Okei, nuo on ovet. Joo, okei. Vilku valot. Rahasta jäi kiinni lähteminen, kun ei pääse autoon sisään. Miltä tuntuu? Aika hyvältä, kuppitellinen on brooka. Tsekkaa tää. Vielä ostettu. Panna takas. Lentävä kuppiteline. Tässä on aika homma. Pystinkö mitään väärinpäin? Ei tätä saa. Sanotaan niille, että pitää saada vähän halvemmalla, kun tää takana oleva kuppiteline ei toimi. Mikä tämä hinta oli? 3000 slotia. Eli? 6,5 sataa euroa. Ja mikäs tuo meidän vaihtoehdohinta? Tää Renault. Niin. Mä en oo käynyt sitä kattomassa. Tsekkaa se hinta. 4 tonnia, että se on lähempänä 900. Mut on täällä jalopuuta. Täällä on tosi paljon jalopuuta. Mitä Juha näytti? Pelli on. Täällä on. Enemmän bensaa, mitä tuossa Venitsiassa. Oi. Nokkaremmin suorastaan näkee sen kunnon suoraan. Katohan, kun nokkaremmin kunnon näköä suoraan tossa. Kiiltävät remmit tarkoittaa, että on hyvä. Ei ole paljon aivan. Tosi kätevä. Se on tosi kätevä. Uusi akku. Tällä mennään. Mennään tällä. Uusi akku. Tällä mennään. Selvä homma. Oliko täällä vettä? Oliko vettä? Op, älä koske liikaa. Se on paikattu liikaa. Tällä mennään. Onko se varma? Joo. Tällä se on pakko mennä. Hei! Toimiko ne valot tai jotakin tällaisia, kun niitä pimeällä kuitenkin tullaan ja on lehmiä tiellä ja possu ja kaikki. Joo, kyllä. Niin? Joo. Tossa on toinen paikka. Joo, tuolla olisi vähän erikoisempi. Se on enää kumpaan luoteta näistä. Kumpaan me luotetaan näistä enemmän. Renaohi voi saada osia matkalla, sitä hajoaa jotakin. Roverin ei saa Suomestakaan. Ja tässä nämä ovet on. Siitä pääsi sisään. Kuskin paikalta ei päässyt pihalle tuosta. Ei. Ja pihalle? Niin. Niin sisälle, joo, ei.
Mutta kuin se menee kiinni noin hienosti? Kuuntele, se on vaan... Se on ennenkin laitettu kiinni tuo. Mistä tämä meni sisällä? Ja se elektro kiitor. Niin, tähän ei tosiaan saa paremman osia. Joo, ei. Otan mekanen avaimet. Testataan mekane, miltä maistuu. Joo. Koita tinkaasta pikkuusen! Tää on kaasupumpu. Siinä on kaasuvehkeet, joo. Kaasuvehkeet, mestoilu. Ja mitään tietoa, kuinka niitä ajetaan? Ei mitään tietoa. Joku maksaa, kun näitä todennäköisesti ohjaa näitä. Niin, ohjaa, joo. Pakkokin tuon ohoita. Hyvän näköiset on kaasuvehkeet laitettu. Oh. Tää on varmaan asentajat niille ok. Miltä konehuone? Ihan timantti. Se oli ilme kertoo, että se... Se oli ihan timantti. Se oli sarkasmi. Ai, apuvirtaa. Ei ole uutta akkua niinku roverissa. Voi paska. Roverista. Mä sanoin, että roveris on se pare akku. Se on tämä hinta ja roverista akku tähän. Niinpä. Pitää. Koita vaan käyntiin tätä ensin. Jollakin. Niin. Jollakin, joo. Joo, siellä oli 2 Finlandia, 2 tonnista, 3 tonnista, 4 tonnista kattoluukkua. No niin iso, että ne on varmaan 5 tonnisia Finlandia kattoluukkuja ja nuo. Video? Jees, aiko, palismeko. Joo, joo. Pulan poka lykkää siihen Lemania energiaani. Just think YouTube video, okay? Yeah. Yeah. Later, okay? Yeah. Oh, nice sound. Very nice, yes. Oh. I like it, yes, very much. Aja lehmä pihalle. Ei. Ottako ykkösen? Aha, se oli lyhyttästi se. Mikä homma? Miksi se olikin noin lyhyt testi? Miksi oli noin lyhyt testi? Häh? En tiedä. Tuntuu, että etupyörä taittuu alle. Mennään roverilla! Mistähän se myyjä senkin speksasi, että sillä on tosi hyvät, tosi korkeat odotukset päästä, että tuolla pääsisi Suomeen? Mistä se sen speksasi? Ekaa kertaa oli ton auton kyytissä. Miksi se halusi ton auton kyyttiin? Se ei oikein lähtenyt siihen läppään, kun mä heitin sitä, että tuo tosi mielenkiintoinen reissu Suomeen tällä autolla. Niin se oli... Kui? Joo, kysy kui. Koitetaan sillä. Jätetään matkalle ja tullaan sitten jollakin... Niinpä se on viisaa. Tehdään niin. Jäähdytinnesteen ajo. Lekti huutaa, niin haisee lujaa glykoli. Mutta... Ai se on ihan vitusti tähänkin. Aivan sitten oikeasti haisee glykoli. Lämmö pysyy kyllä, mutta haisee pahalta. Ja ratista on vissiin lähtenyt tuo kortsu pois. Mitä? Eikö haise pahalta? Ei se mennä kuin fektinalla. Joo, sitten joo. Se on se, sehän oli se muovivääty paikattu niin kemiallisella metalli. On, se on tämä auto, mihin on se. Se näyttää aika hyvältä, se sopii sullekin, vaikka et uskokkaan, niin tuo paidan väri siihen sisusta. Todella vittumaan ajattelinen manuaaliauto täällä. Joo, niin on. Sai muuten vähän tulla siinä hetken aikaa kylille. Oho. Tiukane. Onko siellä... Mitä kytkin tuntuu? Joo. Onko se sähköinen? Joo, ei toimi. Joo, ei tietenkään toimi, mutta on kuitenkin. Entäs muistit? Uskaltaako edes painaa vai vetääkö vitun kiukahdutus? Ei mitään. Memorit. Oh. Pitääköhän katsoa... Pitääkö oikeesti vilikaasta? Täällä pitäisikö tänne kotiin päästä? Niin. Pellinen pystyy. Pitää taas sellaista pientä misfire-paukkua tuossa. Antaako misfireia? Niin kato, tuo on korjattu kemiallisella metallilla tuo. Ei kun niin, tää oli tämä malli, mihin tämä nokkaremmi oli niinku avomalli, että näkee sen kunnon tarkistaa heti. Injection. Roveri. Pellisarja. Pellisarja on pelliä. Miten meni matka? Hyvä. Miten haju? Entä haju? Yes. Ei oo. Vähän, ei mitään. Okay. Ei oo. Eikä mennä. Joo, me ollaan tässä me ollaan. Tässä on kämppä. Meillä on tässä kämppä. On peli. Tuo jää nyt tuohon tuo VRC-jaris, mutta tuota. Joo, me
meinas muija, että jääkö tuo roveri tuohon, että on sen verran nyt vähän näköinen pensseli, että kiitos ja nam. Siis tuo haju, mikä tuo? Mikä tuo? Ei kerrota itselleen. Ei kerrota, joo. Se on vähän, se on varmaan pikku restireissusta, niin. Se, ei se tämä ollut mikä jännittää, mutta tämä jännittää, kato. Se vähän jännittää. Muuten jännä mekaaninen äänikin, kun ajaa. Sitten pikkusen klopisee. Niin sitten muuten klopisee. Mä kävin sen testilenkin ottamassa, niin mä huomasin, että on aistikas on. Olispa se ollutkin, kun Skodalla olisi päässä saanut tulla, niin... Joo, kyllä se auki. Se on mekaaninen, joo, niin kato, sitä tietää, että siinä on heitetty vain sähköpenki ja meinattu upgradeata sitä pikkuusen, mutta sit se on jäänyt sähköt vetämättä. Ihan perinteinen homma. Kiire tullut vain, kun sitä ruvettu upgradeaamaan sitten, joo. Pieni huoltotauko. Tuohon nuo. Äkkinään ottais. Nonni, hissi. Ei ollut koneen tekemä tämä. Tää oli kämpärä vaan. Joo. Tää oli autotalli. Ja tää oli toinen ampäri. No niin. Hei. No meitä varten suojannut tämän mestan. Sinne on viety rappikalusta tästä. Tää on ihan hyvä. Ihan hyvä. Mitä? Siis mitä? Siellä näkyy se Stalinin torni. Stalinin torni näkyy siellä. On mesta. Onko siinä meidän tero? Tuo on yksi olisi sänkyä, että mä menen saavalle. Ai jaa. Sitten tästä voi kuputella keittiössä tero sillä, että nää on niin, nää muuna tavallaan niitä. Olkaa syömähän ja. Olkaa syömähän. Tämä olisi kyllä sellainen leffa. Sä oot varmaan kattonut joskus. No mitäs luulet? Mikäs vessa? Se on sata. Joo, tää on tällainen keittiön puolen päälle tässä. Mokkamasteri. Paikallinen. Siis onko tää nyt mun peli? Joo, se on. Joo, just. Ei jauhe. Voitais siksi tätä varten mun kamera. Löydettiin pankinjohtaja. Löydettiin pankinjohtaja täältä speksailemasta vähän Irish Coffee-mestoja. Kävin Sant Tannerin konttorista ja hakee sinä lomarahaa. Joo. Speksaali nyt onko siellä mitä? Mä haluan Simpakan pullan päälle. Ei oo sanaa. Ei oo Simpakasta. Jaa, ei oo Simpakasta. Eikä pullu. Mitä? Moro! Moro! Ojatalo on siellä. Ojatalo on siellä. Sinne mennä. Kuka muukkaa? Onko Simpakkaa syömässä täällä? Oho. Mä en tiedä, että viime mukaan tämä kanarintoja. Onko tämä mitään ruokaa? Ruokaa? Niin. Mä sanon, että mä haluan Simpakan pullan päälle. Siinä on peli. Iltahan. Nää myy Demekkiin speksattuja alustavaloja. Ne on tässä. Karulta suoraan. On peli.